Mä oon Eino Väinö-Leino. Miksi Roni Back on niin suosittu? Mietitään sitä. Mä oon telottaa tämmösen uuden sarjan, jossa mä käyn aina nopeasti läpi syitä sille, minkä takia joku isompi tubettaja on niin suosittu kuin se on. Ja tässä ensimmäisessä osassa meillä on kohteena tai syytet, ihan sama, Roni Back. Mun mielestä Ronista voisi nostaa esille ehkä silleen kolme pääpointtia. Eli ensinnäkin sen päivittäiset julkaisut. Ronilla on ihan valtava työmoraali. Se jaksaa puskea joka päivä videoita. Se vaatii hirveästi aikaa, työtunteja, kuvata, editoida. Joka päivä. Mä en ikimaailmassa pystyy siihen. Mä en jaksaisi tehdä sitä. Ja se on tosi siistiä, että joku tyyppi oikeasti pystyy tohon kaikkeen. Roni on itse tietysti sanonut, että YouTube on hänen elämänsä, mikä ei nyt välttämättä ole ihan hirveän tervettä. Mutta toisaalta on ihmisiä, jotka sitten joillekin se on sitten musiikki tai joku muu juttu. Mutta Roni tekee muuta tubea sille isolla sydämellä ja joka päivä. Ja se on todella, todella ihaltavaa. Toinen iso juttu Ronissa on se, että se on aina ajankohtainen. Tietysti kun video tulee joka päivä, niin se on aina ajan hermolla. Eli se antaa aina sen videolla niin kuin jonkun inputin ehkä siihen, tai miten se ajattelee niistä asioista. Tai sitten ehkä mäkin olen joitain kertoja joissain Ronin videoita niin kuin saanut tietää, mitä tällä hetkellä tapahtuu. Se on niin kuin tuonut esille jotain ilmiöitä tai muita, joista mulla ei ollut mitään hajuukaan. Mutta et se on niin kuin myös tämmönen ikään kuin pieni uutiskanava, jos niin voi sanoa, tai jos niin haluaa ajatella. Ja kolmas juttu Ronissa on ehkä se, että se sopii kaiken ikäisille. Vauvasta vaaniin, kuka vaan voi katsoa Ronia, koska Roni ei kiroile eikä tee muuten mitään asiaton sisältöä. Sillä on usein semmosia, fiksu on ehkä vähän väärä sana, mutta siis sellaista lapsiystävällistä sisältöä ja silleen niinku viihdyttävää, koska Roni pitää huolta siitä, että se videoin ei tule semmosia niin sanotusti niinku tylsiä kohtia, vaan se on koko ajan aika semmoista editoituu, sinne tulee väliin jotain tämmösiä memepätkiä jostain muista videoista ja kaikkea semmoista, mitä mä esimerkiksi itse en ole koskaan jaksanut harrastaa. Roni tekee myös tosi hyvännäköisiä thumbnail-kuvia, eli niitä semmosia pieniä kuvaukkeita, joita sä klikkaat aina silloin, kun sä meet kattoo jotain videoa. Niin Ronilla on aina hyvännäköisiä ja semmosia, että ne herättää niinku kiinnostusta suoraan, mikä on tietysti ihan niinku myös kaiken markkinoin niinku 101, kun pitää tehdä sille, jos haluat ihmiset kattoo sitä. Mun pitää sitten parantaa sitä tosi paljon, mut Roni tekee sen erittäin hyvin. Roni on myös aika sympaattinen hahmo. Silloin hauska pitkä naama ja pieni parrantynkä siinä ja se kuva aina niin siellä sen omassa kämpässä, ilmeisesti nyt uudessa kai muuttanut. Mutta niin sillä on sellainen tuttu ja turvallinen niin kuin skene siinä. Ja Roni on tehnyt tämmösen tubettajien käsikirja nimisen opuksen, jolla se niin kuin auttaa ja antaa vinkkejä uusille ja miksei vähän niin kuin kokeneemmillekin tubettajille siitä, että miten YouTube toimii ja millä tavalla voi lähteä tekemään sitä omaa juttuaan täällä. Ja Roni on myös antanut alkusysäyksen sen pikkuproidille Miklulle, joka on vissiin tällä hetkellä niin kuin koviten kasvavimpia kanavia koko tää websiteilla. Eli se on semmonen ehkä helposti lähestyttävä, mukava henkilö. Roni voitti tänä vuonna myös vuoden vlogaaja sekä yleisön suosikkipalkinnot niin kuin tuolla Tube Awardsissa, ja se ei ole mitenkään niin kuin yllätys. Roni on pitkän linja tubettaja ja sillä on sen oma juttu, se on viihdyttävä, se on hauska ja ärsyttävän ahkera. Siis ne oikeesti isot propsit Ronille, kadehdin tota sun työmoraalia. Ja jos tykkäsit videosta, sille saa jättää peukku, jos tykkäsit tosi paljon videosta, kanavan saa tilata. Näin nää menee kentällä, matka jatkuu, bla bla bla, parkis. Mm-hmm.